Tyhjä paperi taas edessäni valkosuutta hohtaa. Ihminen on susi peto, joka ei sutta. Kohta uutta blokkaa ajatusta, jonka jälkeen tulee seuraavana ajatuksi vaan. Ajatukset tunteet teurastaa. Penon kärsimys repitoista aivan suden lailla. On etsinyt niin pitkään, löysin taian uuden taivan portin, josta livasta sisään. Jos niin vaan uskaltaa, elämä on peli, tässäkin kohtaa taas kuskassa. Repi tyhjä paperi ilman sanoi pois vaan eestä. Ilman sanoi se on merkityksetön, saa seistä. Lauseiden takana olla hiljaa tai tykittää menee. Kun kauhalla vaadittaa, ei jaksa syrjittää enempää. Tekstin välistä voi lukea, jos vaan saa selvää. Antaa mielipiteiden olla, niin rauhassa saadaan elää. Ahdistuksen piikki voi, asiat monet pakottaa. Polku on niin moni, voi dissaa, mut et satuttaa. Kynällä kirjoitettuja asioita, niitä on vaikea pyyhkiä pois. Sanat saattaa unohtua ja niiden takia nyyhkiä pois. Itku pitkästi ilosta ja jotain niin edelleen. Jos et osaa sanoa hyvää, pidä pääskin perkele. Missä on kohtuus ja raja siinä kohtuudessa? Kun ihminen on luotu, niistä kohtuus stressaa. Eikä tunteet on väärin, ne pitää silloin tuntea. Mut muistaa myös silloin ja et missä ilo kulkee. Sydämen paikalla kivi ja aivoihin istutettu siru. Kun alusta asti täällä on kuitenkin tunnettu kipu. Miksen sivuuttaa pois tai kätkee se syy? Kyllä sen tietää, et huomio huoraaminenkin myy. Media seksikkyys myy ja kaikilla on paha olla. Kun mietitään seiskan sivuilla, onks rahat olla se kova polla. Ja sama vitun kiertokehä jatkumaan pallon liikaa kusipäät, et kyllä seka ehkä mahtuu.